valoa päälle, niin nähdään jotakin. No niin, erittäin hyvää huomenta. 19. päivä syyskuuta ja kello tulee nyt 5:20. Kardion tein tuossa justiin ja... Sori. Ennen kuin joku kysyy, että onko vaihtanut saliin ja... Niin Kemikymin porukka osti nuo bodycenterit Torniosta ja Kemistä, niin... Nyt pystyy samalla kortilla käymään tuossa... Kemin bodycenterilläkin, eli periaatteessa on niinku Kemikymi nytten ja... Koska tuo Kemikymi aukeaa vasta 5:00. Ja aamuarvissa on käynyt tekemään tuossa PC:llä ja joitakin reinejä. Maanantaina esimerkiksi sitten aamulla ei tuu reijät siinä. Mukavaa vaihtelua, kun useampi paikka, niin se käy. Ei ihmeempiä. Viikonloppuna kävi siellä Helsingissä. Siellä oli kyllä tosi hyvä reissu. Mäkin vanhoja tuttuja ja uusia tuttuja tutustui uusiin ihmisiin. Ja oli kyllä ihan mukava reissu. Ja valmennettu pärjäsi hyvin. Johannes voitti oman sarjan ja Jan oli 5. Ja kunnot oli molemmilla hyvät, että olin kyllä tyytyväinen. Johannes voitti vielä PCA:nkin kilpailu sunnuntaina. Ja nyt se lähtee sitten sinne, missä se oli ikään nyt se olympiamaata. Oliko se joku, en minä osaa sanoa sitä kaupungin nimeä. Mulla 3,5 viikkoa omaan koitokseen ja pikkuhiljaa hommat etenee. Aika sillä rennolla fiiliksellä kuitenkin. Rennolla fiiliksellä, mutta kuitenkin on vähän semmonen miettelijäs. Että ei ehkä nyt tuo roppa 100% toimi, mutta niin hyvin kuin haluais, mutta mikä tästä ihan hyvää saa. Jaa. Nyt on kyllä ollut silleen, että viime dietillä muistaa, kun oli joku 4 viikkoa kisoihin, niin... Niin. Sitä vaan jotenkin ajattelin, että ei jaksaisi enää. Niin nyt on kyllä koko ajan jotenkin semmoinen, että haluaisi vaan enemmän ja enemmän. Että... Haluaisi vaan tehdä enemmän ja enemmän, mutta pitää yrittää kuunnella kroppaa. Että... Jos ei se jaksa, niin se ei jaksa. Mie menen nyt tuohon kämpille. Aamupuurot ja punat syyn siinä. Tänään on korkeat hiilarit ja huomenna kaikki 250 grammaa. 200 grammaa. Normaalisti ei joko maanantai, tiistai, perjantai, lauantai, niin semmonen 100 grammaa. Ja... Niin tänään on juhlan aihetta. Niin syön aamupalan tuossa ja sitten 6:30 pintaan lähdetään poikien kanssa hakkeen nesteitä kahvia ja 7:00 puutan pojat sitten tuolla hoitoon ja lähden Tornioon Jounin kanssa reenaamaan selkeä. Ailalla on aamuvuoro. Saa nähdä miten viikonloppuna Abrahami ainakin varsinkin aika huono nukkumaan, niin mulla pitää tehdä aamukardio sillä lailla, että Ailo on vielä yön vuorossa, niin kuinka monta kertaa meidän joutuu sen keskeyttää. No ei se nyt 1-2 aamukardion kaiju vaikka jäisi tekemättäkin, mutta aina mä yritän kuitenkin ja teen parhaalla mahdollisella tavalla. Mutta ei sille vaan voi mittaa, jos toinen on töissä ja lapset ei nukuu, niin... Eiköhän sitä saa tehty. Ei kai kaikki mennä ihan hyvin, ei tässä mitään ihmeellistä.
tasaisen paksua puurtamista päivästä toiseen ja alkaa pikkuhiljaa olemaan innoissaan jo tuosta reissusta ja toivottavasti saadaan sinne nyt viimeisen päälle kireä paketti ja hyvä, että sinne on mukava lähteä sitten näyttämään, että mistä Suomen poika tulee. Me on kohta tuossa kämpillä, niin palataan siitä. Kuka heräsi? Lähdetäänkö me kohta hoitoon? Katoks isin puuroa vaan? Onko nälkä? Abraham, huomenta. Mikki nosta. Onko ys? Älä purista, kun se lentää sieltä. Pitäisikö itse saa? Minne ne on menneet? Joo, kuka hakkee? Äiti tulee. Joo, millä äiti hakkee? Äiti pyörällä tästä. Äiti pyörän kärryllä hakkee. Isi autolla vie sit. Sillä jalka. Niin pakko ottaa video, kun on niin siisti näköinen taivas. Justi hakkin kahvin tuosta ja pistin vähän kiisseliä ja... Kiisseliä? Diiseli. Niin. Niin, nyt heitän pojat kohta tuohon 5 minuutin päästä tuohon hoitoon ja lähden tykittään torniota kohti. Ui. Meinasin kahvi tulla kojella ohjelta. Se menee mullakin, että 8:30 menee sänkyyn ja 4:30 väliin ylös. Samara. Hyvä rytmi. Kato viivi. Seko oli irti. Mitä viivi? Sanoppa YouTubelle terve. YouTubelle. Somoja.
Eivi, mene ylös. Vasemmalle. Hyvä. Ota se usko siihen. Ei sinne. Viivi takas. Tänne näin. Mäpä toimistoon. Hiljasta on 7. Ei se mitään. Okei. Supersetti selkäreeni. Me tehdään 5 eri liikeparia, eli 10 liikettä. Ja kaikkia liikepareja 3 kierrosta. Eli sarjoja tulee 30 sarjaa tulee. 30 sarjaa tulee selkää ja ei tietenkään kaikki ole aivan kovia sarjoja, mutta mä kuvaan viimeiset kovimmat sarjat joka liikeparista. Niin, lähdetään liikkeelle. Leuaveto ekaana ja sen kanssa liikeparina ylätalia leveille myötäottelle. Siitä lähdetään liikenteeseen. Viimeiset. Ja jaman. Yksi. Kaksi. Kolme. Neljä. Viisi. Kuusi. Seiska. Kasi. 9, 10, 2 ennää, 1, ja. Kaksi ylätalia. Top. 12 toistoa, lähtee. 2, 3, 4, 5. Kutone, 7, 8, 9, 10, 2 vielä, 1, yes. Kolme. Neljä. Vitonen. Kutonen. Seiska. Kasi. Ysi. Kymppi. Ei muuta kuin talkoisi. Neljä. Kuton. Seiska. Kasi. Ysi. Kymppi. 12. Yksi. Kaksi. Kolme, neljä, vitonen, kutonen, seiska, kasi, ysi, kymppi. Uff.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hyvä. Vitone, kutone, 7, 8, 9, 10, 2 vielä. Hyvä. Morkula. Jounilla vielä 2,5 viikkoa tuonne NFE Men's Fysiikki. No niin, anna mennä vai? Äänet on jo tehty. 2, 4, anna mennä. 5, 6, 7, loppusuora. 8, 9 ja 10. 12. Kutone, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Viisi. Anna mennä, 7, 8, 9, loppu vain. Hyvä. Kutonen, anna mennä. 7, 8, 9. Tuntuu. No noin. Pumppi päälle, pumppi päälle. Viimeinen liike. Loisto. Tappajas. No noin. Easy peasy.
Hyvä. Mulla Jounin kanssa otettiin semmonen 20 viikon dietti, kun Jounilla on ensimmäinen dietti, niin siinä on vähän tuota, jos tulee jotakin, niin enihoppu tulee ja harjoittelua. Tuossahan Jounilla oli pari viikkoa kipienäkin ja muuta, niin hyvä, että otettiin vähän pitempi aika tuo. 2,5 viikkoa tuosta vielä kirrata ja sitten kuivattaa, niin hyvä, sitä tulee 2 kerraksi. Loistava. Sinun vuoro. En mä. Ei siinä. Tapa syö. Joo. Chicken and rice. Jouni tekee vielä kardiota, koska se on niin lihava. Ei vaiska. Mä teen vasta illalla toisen reenin yhteydessä. Jouni reenaa kerran päivässä. Niin silleen. Nyt ruoka ja lähtee sitten ajelleen kotia kohti. Joo, ateria vitonen. Ruusukaalia, kanaa, mausteena ruususuolaa, paprikajauhetta, karria, vähän sokeritonta ketsuppia. Sitten tuolla on mäskättyä pataattia vielä. Mä syön tämän ja lähden salille sitten juomaan kahvit ja reenaamaan olkapäät. Mutta en varmaan taas reenaa kuvaa tuota iltareeniä, koska siellä on paljon väkeä nyt ollut yhdessä. Ja muuta, niin saa keskittyä reeniä sitten itse paremmin. Mutta ei tässä. Ruoka kituusiin ja pikkuhiljaa salille päin. Leo! Leo, missä kävit? Hoitoa. Niin, oliko siellä mukavaa? Hää? Jääkö nälkä vielä? Ateria numero 5. Ruusukaalia. Vähän riisiä. Jauhelihaa. Ja vähän sokeritonta ketsuppia. Jauhelihassa mausteena ruususuola, paprika ja suolaton jauhelihan mauste. Just tuli podaamasta. Oli ihan hyvä olokapääreeni siinä. Siinä ja kardio päälle. Ja joo, ei mitään. Ihmeellistä. Nyt me ollaan syömään. Kauhia ne lääke. Semmonen päivä. Meitsi alkaa nyt tuota laittamaan tämän videon pakettiin ja suihkuun ja vähän aika pötkötellä ja iltapalaa ja nukkumaan. Huomenna homma jatkuu, aamulla etureijät tai ihan aikana kardio, etureijät, illalla takareet ja kardio. Joo, ei tässä tämä ihmeempiä. Toivottavasti tykkäät videosta, paina peukku ylös, jos tykkäät, ja alas, jos et tykkää, ja mitä muuta. Ei kai, tilaa YouTube-kanava ja seuraavaan kertaan, kattellaan.